kotisisaret vastasivat työsuorituksista, joihin olisi tarvittu ilman heitä kymmeniä tuhansia sotilaita. Josko heistäkään aina olisi ollut todellista apua. Suomen nainen teki sankaritekoja myös kotoisissa askareissa. Nämä teot liian usein unohdetaan. Nyt saavat lähitienoon lottatytöt ja sotilaspojat samalla paikalla, missä isät ovat kotiseudun puolesta taistelleet, suorittaa vuorostaan omalla tavallaan maanpuolustustyötä. Tällä kertaa ammusten jätteiden keräystä. Eikä keräyskohteista tällä tarkastetulla alueella ole puutetta. Toisenlaistakin keräystyötä suoritetaan. Lottamerkkejä myymällä kertyy lottatyttöjen pönttöihin suuria määriä kiliseviä markkoja. Kiitos. Mutta tuollahan tulee itse Ukko-Pekka. Kyllä kai hänkin ostaa pienen merkin rintapieleensä. Tottapa kai. Itsenäisyystaistelija presidentti Svinhufvud oli alusta alkaen ollut ikään kuin kunniasuojeluskuntalainen. Suojeluskuntavääpelinä hän mieluiten esiintyi niin paraateissa kuin ampumakilpailussakin ihailtavana esimerkkinä. Helmikuun lopulla 1944 Ukko-Pekan vaiherikas maallinen vaellus päättyi, eikä hän joutunut näkemään hänelle niin rakkaaksi tulleen maanpuolustusjärjestön lakkauttamista. Hyvän ja siistin Helsinkimme sodan aikainen katukuva poikkeaa valtavine lumivuorineen ja muine erikoisuuksineen rauhanaikaisesta varsin tuntuvasti. Suojeluskuntain poikatyö tiivistettiin jatkosodan alettua sotilaspoikajärjestöksi. Ilmavalvonnassa, ilmasuojelumuodostelmissa, varikoilla ja vartiointitehtävissä palveli yli 15 000 sotilaspoikaa. Maatalous- ja talkootöissä oli lähes 12 000 poikaa. Enimmillään oli elokuvamme Sepon kaltaisia ja vähän vanhempiakin sotilaspoikia yli 70 000. Palvelutehtävien ohella ampumaharjoitukset ja urheilu olivat sotilaspoikatyössä keskeisiä. Tavoitteena olivat sotilastaidot, fyysinen kunto ja henkinen vireys. Sotilaspojista monet ryhmän ja joukkueenjohtajakurssit käytyään ehtivät jatkosodan vuosina saada oppia enemmänkin kuin tavallisen alokaskoulutuksen verran. Poikien työpalveluleireillä, joita on eri puolilla maata, toteutetaan nykyhetken tärkeintä sääntöä, joka mahtuu yhteen ainoaan pieneen sanaan työ. Suomalaisen miehen tehtävä kautta aikojen on ollut raivaajan raskas tehtävä, ja niin se on edelleenkin. Olot siinä suhteessa eivät ole muuttuneet, eivät varsinkaan sodan aikana. Työpalveluleireillä ollaan vapaaehtoisesti, ja työpojat sitoutuvat leireille 6 kuukauden ajaksi suorittamaan työpalvelua maan ja kansan hyväksi, saamatta korvauksiksi muuta kuin vapaan täydellisen huollon ja pienen päivärahan taskurahoiksi, kuten sotapalveluksessakin. Ruokakello soi. Se herättää sekä haaveksijat että muut. Ruokailukäskyä ei tarvitse toistaa. Mainittakoon, että kaikki pojat saavat korkeimmat mahdolliset elintarvikemäärät, siis oikeat jättiläisannokset. Ja se onkin tarpeen, sillä hyvä poika voi syödä 30 perunaa yhdellä istumalla. Maskottimme Seppokin on jälleen viestiä tuomassa. Ei vielä kuitenkaan aseiden vaikenemisesta. Sisua näet riitti uuvuttavien ja turruttavien sotavuosien jälkeen vielä sinnikkääseen torjuntavoittoon ylivoimaista hyökkääjää pysäytettäessä.
itsenäisyydestä on sanottu, ettei se tunnustamisesta huolimatta ollut jonkun antama lahja. Liioin ei itsenäisyytemme säilyminen toisessa maailmansodassa ollut meistä riippumaton asia. Talvisodan Suomi kesti. Jatkosota päättyi suomalaisen taistelijan sitkeisiin torjuntataisteluihin. Niitä seurasi saksalaisten karkoittaminen Pohjois-Suomesta. Kansakunnan vaikeissakin olosuhteissa murtumattomana säilynyt henkinen itsenäisyystahto oli kaiken takana. Se takasi meille muiden kansakuntien, myös voittajavaltioiden antaman arvostuksen. Aseiden vaikenemisen jälkeen suomalaisilla oli vielä varastossa voimia ottaa vastaan ja asuttaa siirtoväki, joka oli joutunut luopumaan lähes kaikesta. Edessä oli myös mittava jälleenrakennustyö ja sotakorvausurakan suorittaminen. Kaikessa tässä tarvittiin nyt äärimmilleen mitoitettuna sitä vapaaehtoisuutta, jota suojeluskunta ja lottajärjestöt olivat koko olemassaolonsa korostaneet. Suojeluskuntain synty aiheutui ylevistä isänmaallisista vaikutteista. Tämä tosiseikka, samoin kuin vuosikymmenien uhrautuva toiminta, oli sodan aattona vienyt siihen, että tämä myös yleisesti tunnustettiin. Kun suojeluskunnat nyt ovat suorittaneet tehtävänsä loppuun, tervehdin teitä eri ikäpolvien entisiä suojeluskuntalaisia komentajasta nuorimpaan rivimieheen, kiittäen epäitsekkäästä harrastuksestanne ja uutterasta menestyksellisestä työstänne. Iäkkään kunniapäällikkönne viimeinen päiväkäsky asetovereilleen sotien ja rauhan päiviltä päättyköön siihen tunnukseen, joka teitä on johtanut. Kaikki isänmaan puolesta.